Kiva, kun olet tullut tämän videon pariin. Meillä olisi tarkoitus tänään Mervin kanssa kertoa, millaista tunnekeskeinen psykoterapia on. Ja se on sillä tavalla meistä kovin innostava asia, koska tuntuu, että täällä Suomessa tunnekeskeinen psykoterapia on alkanut saamaan psykoterapiakentällä hyvää jalansijaa. Ja tämän videon tarkoituksena on lisätä tietoa tunnekeskeisestä psykoterapiasta ja minkälaisia uusia tuulia tämän tunnekeskeisen psykoterapian kannalta on Suomessa alkamassa. Kerro Mervi vähän meille, että mitä se tunnekeskeinen psykoterapia oikein on? Tunnekeskeinen psykoterapia on nimenomaisesti terapiaa, joka keskittyy tunteisiin, tunteiden syventämiseen, tunteiden vahvempaan kokemiseen sen kautta itseymmärryksen lisääntymiseen ja lopulta semmoisen itsen näköisen ja kokoisen elämän elämiseen. Kyllä, kyllä. Ja eikö tunnekeskeisessä psykoterapiassa ole hirvittävän tärkeää jollain tapaa se sellainen kokemuksellisuus ja terapiakäyntien aikana jotenkin aika lailla sellainen tässä ja nyt hetkessä eläminen yhdessä ja sillä vuorovaikutuksella on iso osuus terapeutinkaan. Joo. Ikään kuin tunnekeskeisessä terapiassa lähtökohta on jo siinä sisäisessä kokemuksessa. Ja se muodostaa itse asiassa jokaisella istunnolla työskentelyn lähtökohdan. Kyllä. Että tunteiden merkitys nähdään todella suurena terapeuttisessa muutoksessa, mutta myös laadukkaassa elämässä. Niinpä. Ja ainakin niin kuin alan tutkimus kertoo paljon siitä, että tunnekeskeinen psykoterapia on erityisen kiinnostunut ollut aina siitä, että mikä psykoterapiassa ylipäätään auttaa. Ja he on niin kuin tehnyt laajaa potilastyöhön perustuvaa tutkimusta siitä, että näkyisi ne selkeät merkit, mitkä auttoi asiakasta elämässä eteenpäin. Osaatko kertoa, mitä sieltä tutkimuksesta löytyy? Tunnekeskeisellä terapialla rupeaa olemaan aika vahva näyttö niin kuin mielialahäiriöiden hoidossa ja varhaisen kiintymyssuhdetrauman hoidossa. Samoin tällä hetkellä näyttää, että tosi lupaavia tuloksia on ahdistuneisuushäiriöiden hoidossa, syömishäiriöiden hoidossa. Kyllä. Mutta se on ehkä sellaista kenttää, joka kaipaa vielä lisätutkimusta. Nimenomaan. Ja se, mitä tämä tutkimusryhmä uudelleen jotenkin löysi niissä tutkimuksissaan, oli se, että joku todella hankala, aika lailla tuttu asiakkaalle tällainen niin kuin vaikea tunnekokemus lähti siinä yhteisessä vuorovaikutuksessa turvallisessa ja empaattisesti virittäytyneessä terapiasuhteessa niin kuin muuttumaan toisenlaiseksi tunnekokemukseksi. Ja kun se muuttui toisenlaiseksi tunnekokemukseksi, niin se alkoi jotenkin niin kuin järjestää sitä ihmisen sisäistä organisaatioa ihan uudenlaiseksi ja antoi ihmiselle valmiuksia enemmän elää oman näköistä elämäänsä. No se on ehkä jollain tavalla se, mikä on Leslie Greenbergin työssä ihan uraa uurtavaa. Kyllä. On tunneteoria. Ja useinhan me terapiassa ensimmäisellä käynnillä tavataan ihminen jotenkin semmoisen juuttuneen vähän toistuvan tunnekokemuksen kanssa, josta on vaikea niin kuin päästä eteenpäin. Kyllä. Ja sitä me sitten lähdetään työstään siihen suuntaan, että se hankalaksi koettu kokemus voisi lähteä liikkumaan vaihtoehtoiseen suuntaan. Kyllä. Ja sähän niistä oot ollut aika innostunutkin tunnejaotteluista. Kyllä. Todellakin tunnekeskeisessä psykoterapiassa on todella tärkeää ihan alkuun lähteä vähän kuin tunnistamaan ja tiedostamaan, että mitä se sisäinen kokemus voisi sanallisesti olla. Usein tällaisella terapeutin empaattisella ehkä arvaamisella tai niin kuin tässä voi olla hyvin terapeutin oma keho, suuri työväline auttaa sitä asiakasta niin kuin löytämään sille ei-sanotetulle tunteelle jonkinlainen sana ja vähän niin kuin, jopa vähän tehdä semmoista niin kuin matching, että onko tämä
tunne just mitä siinä ehkä yhdessä yritetään sanottaa. Ja sitten kun se löytyy, niin usein se jo helpottaa. Ja sitten tässä tunnekeskeisessä on se hyvä puoli, että tähän on liitetty myös ihan selkeitä menetelmiä, jotka vielä auttaa sitä asiakasta syventämään vielä sitä kehon kokemusta ja sitä koko tunnekokemusta. Ja jollain tapaa sit kokee ihan semmoista helpotusta sen jälkeen, että niin kun tämä lukeutunut jumissa oleva tunne onkin niin kun sallittu ja turvallisesti tullut tutkituksi yhdessä, niin siitä tulee jotenkin semmoista joustokykyä itsellekin. Ja jollain tavalla, kun sä kuvaat sitä semmoista kosketuksen saamista johonkin omaan ehkä pitkäänkin poissuljettuun tai torjuttuun tunnekokemukseen, kuinka jo itsessään se kosketuksen saaminen voi olla hirvittävän hoitavaa ja niin kuin viittasit, että jollain tavalla mielen sisäisillä organisaatioilla on taipumus lähteä liikkumaan sen kosketuksen myötä ja tuottaa sitä vaihtoehtoisuutta, mikä jollain tavalla on ehkä semmoinen näkökulma, joka mua on tunnekeskeisessä puhutellut aina että jollain tavalla siellä on lähtökohtaisesti ajatus siitä, että silloin kun me voidaan huonosti, niin kysymys on enemmän siitä semmoisesta niin kuin emotionaalisen prosessoinnin pulmasta kuin siitä, että ihmisessä tai ihmisyydessä olisi jotain pielessä ja joka saa niin kuin ajattelemaan, että että ihmisen elämä on vaikeaa, siihen kuuluu kipu ja kärsimys ja niin luonnollista kuin se on, että me koitetaan väistää kaikkea, mikä tuntuu pahalta, niin sitten kuitenkin kohti ja läpi menemällä niin elämä voi jatkuu. Paljon. Tuntuu myös hyvältä. Kyllä, jotenkin vapautuneemmalta ja mun ei tarvitse koko ajan jotenkaan niin kuin kehollisesti työstää sitä, että mä torjun. Niin kuin, tietenkään me ei tiedosteta sitä usein, mutta että mä yritän niin kuin välttää sitä. Että kun mä oon uskaltanutkin astua siihen, niin joku vapautuu, semmoinen olemisen tila, mikä näkyy asiakkaissa. Ja se on aina jotenkin terapeutin työssäkin kovin palkitsevaa. Kyllä. Se mikä on jotenkin niin kuin, että me puhutaan nyt tosi paljon siitä, että me työskennellään todellakin kokemuksellisella tasolla. Ja se on tutkimuksen näkökulmasta myös aika merkittävä näkökulma. Kyllä. Että me mennään vähän niin kuin suoraan syvään päähän työskentelemään siellä, missä on todettu, että saadaan niin kuin vaikuttavia hoitotuloksia aikaan. Että oikeastaan niin kuin kestävän psyykkisen muutoksen edellytys on se, että me työskennellään kokemuksellisella tasolla. Juuri näin. Ylipäätään monesti terapiassa ollaan kiinnostuneita tunteista, eikö niin? Mutta tässä se on erityisesti tällainen niin kuin vähän kuin käsitteellistämisen niin kuin vähän kuin semmoinen ydin, että ihmistä seurataan vähän kuin sitä tunnekipua ja sitä kohti mennään asteittain, että mikä sen asiakkaan sit niin kuin, tietyllä lailla askel askeleelta niin kuin pystyvyys sitä kipua kohti on mennä. Ja terapeutti jotenkin kuuntelee sitä hyvinkin. Niin kuin mä ajattelen, että tässä on myös paljon semmoista konstruktivistista ajattelua, että mennään sen asiakkaan jotenkin oman kehityksen tahdissa, mikä tekee siitä työskentelystä usein tosi jotenkin lempeää. Meillä on ollut ajatuksena myös ja toiveena, että tunnekeskeisen terapian koulutukset lisääntyisi Suomessa. Jos olet kiinnostunut oppimaan, kuulemaan lisää, niin käypä kurkkaamassa Tunnekeskeisen psykoterapian keskuksen sivut. Ja me todella toivotetaan kiinnostuneet lämpimästi tervetulleeksi näihin koulutuksiin ja ajatellaan, että tämä työskentelytapa on mahtava mauste lisää integroida siihen omaan terapeuttiseen työskentelyyn ja sopii monella tasolla hoidollisen työn välineeksi, niin oikein paljon tervetuloa meidän kanssa innostumaan tästä aiheesta lisää.
Nähdään koulutuksissa.